Au! On uskomatonta kyllä. Ohoja. Pakko kävellä. Tää on oikeasti kiitos tuesta. Tästä minkä takia tarvitsee autoa. Täällä ei mitään voi mahdollista. Ihan mahdotonta. Tää on tosi pitkä matka ja... Oi Jumala rakas. Tähän nyt on auto. Pääset tänne Lappiin. Aivan uskomatonta. Oi. Palvella Herra jo mitä helppoa. Oi. Melani Rina? Ella? Oi Jeesus. Tässä nämä kalasarsi. Te comparamba pesas. Ai. Jeesus jo kiitos. Olemme ihan vidakossa, kesken vidakossa, kyllä. Oi Jumala. Tämä on aivan mahtava. Pääsee evankeliumimaan, että ihmiset pelästyvät. Tällaisen paikon vaikka pääsee. Tarvitset todella uskolta.